ehkä tuntuu siltä, että nämä lohkot valtaavat Moodlen näytöstä aika suuren alan, tai ehkä tuntuvat aika turhilta. Jos et esimerkiksi käytä kalenteria, niin tähän ei koskaan tule mitään tapahtumia, joten voisit ehkä ottaa sen kokonaan pois. Laitetaan muokkaustila päälle. Ja nyt tähän ilmestyy hammasratas. Voin poistaa tämän lohkon näin. Jos haluan sen takaisin, menen tänne lisää lohkoon ja valitsen taas tulevat tapahtumat. Se ilmestyy tosin tähän vasempaan reunaan, ja jos haluan sen oikeaan reunaan, menen kohtaan muokkaa lohkoa. Ja tällä sivulla haluan, että se on oikeassa reunassa. Ja näiden järjestystä pystyn muuttamaan tällä tavalla. Poistanut kaikki lohkot oikeasta reunasta ja itse kurssisisällölle paljon enemmän tilaa ja luettavuus paranee.